Joten eräänä päivänä mun Instagramissa @jusunmeemit. Joku tuli servaamaan Juhiksen sinne niin. Ja Juhis tietysti säälittävästi yritti siinä niin seivailla jotain, että sen Chrome on nopeampi, vaikka mun on kauniimpi, joten me lähdettiin viivoille. Haluatko joku muu lähettää, niin jos... Että jos joku muu lähettää. Ekasta töyttäyksestä. Mitkä välit sulla on tässä? Vakio 15.45. Onko vakio? Mullakin on vakio välit. Kato, sulla on täällä lisäpaino. Niin on. Niin on. Yllättävän paljon paremmin se lähti. Samalla tekniikalla. Paljon sulla on kilsoja? 20 000. No venaa. Mä en muista. Mulla on 24 000. Joo.